Toni Raivo, Turun sähkö- ja rakennustukku Oy:n toimitusjohtaja. Ja vientipäällikkö Mikael Liittymäki. Turun sähkö- ja rakennustukku Oy tarjoaa asiakkailleen innovatiivisia LED-valaistusratkaisuja. Päädyimme hyödyntämään Varsinais-Suomen ELY-keskuksen palveluja alkuvuonna 2016, aloittaaksemme kansainvälisen kaupan ja viennin. Palvelut koostuivat konsultoinnista sekä käytännön neuvoista ja konkreettisista rahoituksista viennin aloittamiseksi. Palvelun ansiosta olemme saaneet tukea ja opastusta vientikaupan aloittamiseen sekä tärkeitä kontakteja ja asiakastapaamisia. Olemme olleet tyytyväisiä Varsinais-Suomen ELY-keskuksen palveluihin, varsinkin asiantuntevaan käytännön tason opastukseen. Ja omasta puolestamme haluamme kannustaa alueen yrittäjiä olemaan aktiivisesti yhteydessä ja tutustumaan ELY-keskuksen tarjoamiin palveluihin.